se 13. päivä maaliskuuta jälkeinen viikonloppu jo osoitti selkeästi, että nyt on jotakin isoa tapahtumassa. Silloin maanantaina tuli ilmiselvästi jo hallituksen tiedotustilaisuudesta ilmi se, että ravintoloiden sulkeminen on oikeasti enää ajan kysymys. Ja sitten tässä oli samanaikaisesti valtava ryntäys meidän PT-puolen paikkoihin, eli hyllyjä tyhjennettiin kovaan vauhtiin ja tavaroita tuotiin uusia sisään ja niiden saaminen sitten sieltä rullakoista hyllyihin oli melkoinen ponnistus. Ja samaan aikaan mietittiin myös sitä, että onko se enää tässä kohtaa ihan vastuullista asiakkaita houkutellakaan enää ravintoloihin. Sitten seuraavana päivänä tehtiin jo päätös siitä, että laitetaan meidän väki kaupan puolelle töihin. Kaupan puoli oli ihanasti tässä mukana, että oli niin kuin koko konsernin yhteinen ponnistus ja yhteinen tahto, että pidetään ihmiset töissä ja turvataan meidän toiminta-alueen kuluttajien ruokahuolto. Kahdessa vuorokaudessa me löydettiin uudet työnsuorituspaikat melkein 800 ravintolatyöntekijälle. Mä oon kokenut siitä niin kuin valtavaa ylpeyttä, kuinka hyvä muutosvalmius meillä oli ja kuinka me ollaan niin kuin aidosti oikeasti saatu positiivista aikaan sillä, että me pystyttiin tämä muutos tekemään sekä meidän työntekijöiden että myös meidän asiakkaiden kannalta. Oppii arvostamaan ihan eri tavalla sitä kaupan puolen tekemistä ja on ihan varma ja näin on meidän porukat kertoneet, että kaupan puolen arvostus meitä ravintola-ihmisiä kohtaan on kanssa noussut. Ja tässä tulee semmoinen, että ei me enää jatkossa olla niin toimialasidonnaisia, vaan me ollaan kaikki Hokkelannon väkeä ja tosi iloisia ja ylpeitä siitä. Juuri kun me oltiin jaettu kaikki meidän ravintola-ihmiset tuonne kaupan toimipaikkoihin, niin sitten meni vajaa viikko, kun mä aloin pyytelemaan, että nyt mä tarvitsin takaisin ihmisiä. Sekä Helsinki, Espoo että Vantaa on tällä hetkellä syökkotona.fi kuljetusten piirissä. Ja näin siinä kävi, että tällä hetkellä meillä on 30 ihmistä sitten näissä kolmessa keittiössä. Kyllä meillä ihan oikeasti on rakkautta ilmassa meidän firmassa nyt.